Morjesta! Eli mahtavaa maanantai-päivää. Mä sain mielenkiintoisen yksityisviestin eilisiltana. Ja tarkastan yöllä. Mä sain sen sit aamulla, kun mä olin töissä. Elikkä seuraan yhtä kanavaa, jota. Nyt ei oikein niinku luonnistu. Huomata tänään maanantai. Siis seuraan kanavaa. Tai nimimerkkiä, vlogaajaa nimeltä Sami. Ja Sami toimii sellaisen nimimerkin takana kuin The Los Fan Vlogs, muistaakseni kyllä. Elikkä The L-O-Z F-A-N Vlogs. Ja aikamoinen kirjainhirmu. Mutta suosittelen oikeasti subbaamaan. Se on nuori kaveri, joka tekee mun mielestä tosi siistejä ja hyviä vlogeja ja mielenkiintoisiakin. Niitä on kiva aina pistää taustalle pyörimään, kun ne on mukavan pituisia, niitä jaksaa kuunnella ja siellä on hyvää höpötystä ja selitystä. Mutta joka tapauksessa Sami, kyseinen äskeinen henkilö, josta puhuin, lähetti mulle semmoisen haasteen tai semmoisen, mikä se olisi oikea sana, YouTube-kyselyn, mihin mun pitäisi vastata ja tavallaan laittaa se eteenpäin. Kyseessä on ilmeisesti joku brittien keskuudessa kovakin juttu, että brittiläiset vlogaajat tekee sitä, että niillä on kysymyslista, semmoinen survey, minkä ne lähettelee kaikille ja sitten kaikki vastailee niihin ja sitten ne jatkuu tai niinku kiertää. Niin, että kaikki sitten loppujen lopuksi siellä tekee sellaisen videon ja sitten kaikki tuntee kaikki tosi hyvin ja jee, happy ending. No mut joo, itse en tosiaan seuraa brittivlogaajia, cause I don't really like the British accent, cause it sounds really, really stupid. Tää oli ihan mun mielestä kiva idea, että Sami päätti sit lähteä niinku pistää suomalaisille menemään tän systeemin Suomessa eteenpäin tän YouTube-surveyn, mikä toi nyt on, kysely, se on varmaan kysely suomeksi, en mä keksi mitään muutakaan. Niin siinä on 6 kysymystä ja se on nyt laittanut ne mulle ja mä katsoin sen esimerkki video, missä se itse vastasi niihin ja aloitetaan. Ensimmäinen kysymys, miksi sinua kutsutaan tuoksi? Eli ilmeisesti nimeni, miksi minua kutsutaan Eetuksi. True story. Eetuhan ei oikeasti ole edes mun oikea nimi. Se on vaan peiten nimi ja mä olen salainen agentti. Ei sentään. Eetu on nimi, jota on käytetty oikeastaan aina. Koska mun oikea nimeni on vähän vammainen lausuttavaksi suomalaisten suuhun. Me skandinaavit emme osaa lausua sitä ainakaan kovin järkevästi. Ja Eetu on vaan helpompi. Elikkä tosiaan mulla ei missään papereissa, ei missään lue, missään virallisissa jutuissa Eetu. Mutta mikä mun oikea nimi on, ja joku puhuu mulle mesessä, shut the fuck up, niin mikä mun oikea nimi on, niistä mä nyt kerron. Kerron sit joskus ehkä toiste, pidetään sitä vielä salassa, vähän jännitystä elämää. Mut siis joo, Eetu, se on tullut vaan siitä, kun se on oikeastaan jotenkin tosi looginen siitä mun toisesta niin kun oikeasta nimestäni. Eetu on tosi looginen lempinimi. Joo. Kerro lempiopettajastasi on numero 2, siis kysymys numero 2 tai kohta numero 2. Mun lempiopettaja ehdottomasti on varmaan lukioajalta kuvaamataidon Maikka. Ja tosiaan kun mä olin lukiossa, mä olin medialinjalla, niin samalla se kuvaamataidon Maikka oli siellä mulla opettamassa muun muassa videotyöskentelyä ja elokuvatyöskentelyä ja Niin, mä en nyt yritin nimeltä mainita, mutta joka tapauksessa ihan huikea Maikka, se oli tosi rento, me pystyttiin heittämään tosi paljon läppää sen kanssa ihan iisisti vaan ja se ei ikinä ottanut itteensä. Se oli semmoista tosi leikkisää meininkiä, se oli hauskaa, se oli tosi mukava opettaja. Ja oli aina aika usein myöhässä tunnelta, että jengi istui sit siellä venas, että se kuvistunti alkaa. Niin saattoi mennä 25 minuuttia sieltä, se tulee kahvikupin kanssa ja mäkki kainalla, se tuohon surit vähän venähti tuo. Oli joku palaveri ja blää, ja sitten kyllä, että joo, niinpä niin. Ja sitten ne tunnit oli tosiaan tosi rentoja. Oudoin ruoka, mitä olet syönyt, on kohta numero 3. Sen täytyy olla varmasti siis krokotiilin liha. Mä oon syönyt krokotiilin lihaa joskus pienenä, mutta mä oon ollut niin pienet, mä en muista. Mä äiti on sanonut sitä, että se aina nostaa sen esille, koska aina kun mä olin, tai vielä kun mä asuin himassa, niin jos se laittoi paprikaa johonkin ruokassa salaatteihin lähinnä, ja kyllä mä paprikaa vedän, jos on kypsennetty, se menee, näin kun. Mut jos on niinku sille raakaa, eli niinku freshii, niin mä en pysty vetämään, mä en vaan tykkää paprikasta yhtään, niin
sitten jos jossain salaatin seassa oli paprikaa, niin mä aina erottelin ne veke, ja mutsi aina sitten nosti sen esiin. No miten sä skidinä söit kaikkea? Söit aina krokotiililihaakin ihan iloisin mieliä. Mun on vaikea kuvitella, että minkälaista se lihaa. Mä en ole itse asiassa kysynyt, että minkälaista se oli, että oliko se sitkeetä vai maistuiko se joltain kanalta, kalalta, miltä se voi maistua, joku krokotiililiha. Mutta oudon ruoka, mikä mä muistan maistaneeni, on varmaan ehkä kengurun liha tai strutsin liha. Strutsin liha oli tosi semmoista kalkkunamaista. Sekin varmaan vaihtelee tietysti valmistustavasta, että en mä tiedä. Ja toi kengurun liha, se oli, mä muistan, että me bongattiin jostain sittarista, sitä oli joku tosi rajoitettu erä, niin mutta se tietysti meni ostamaan heti. Ja se maistui ihan tota poron käristykset, se oli semmoista niinku tosi vähän rasvasta lihaa, mutta hyvin mureeta, kun sitä tarpeeksi kauan kypsensä. Ihan hyvä, perunamuusin kanssa. Not bad. Kerro ensimmäisestä keikastasi. Ja ilmeisesti kyseessä on keikka, missä olen itse käynyt katsomassa jotain. Tai siis niinku keikka, mitä olen käynyt katsomassa. Sen täytyy olla varmaankin. Mä olen tosi huonosti käynyt keikolla loppujen lopuksi elämäni aikana. Sen täytyy olla varmaan kuin Elämä lapselle -konsertti 5-6-luokalla. Niin se on varmaan. Mä en ole ikinä missään festareilla enkä missään muutenkaan sen jälkeen käynyt kauheasti. Keikolla jonkun verran muuten. No joo. Mikä on lempipaikkasi koko maailmassa? Kaikki varmaan vastaa, että oma koti. Ja mä luulen, että ainakin nyt mä voin sanoa, että mun lempparipaikka ever on tää oma hima. Koska nyt on se, niin kuin se vapaus. Sä voit olla kotona täysin niin kuin vapaasti. Sun ei tarvii niin kuin miettiä yhtään, mitä niin kuin muut sanoo. Ja siis taisi silleen, totta kai, että jos sä lähdet ulos, sä näytät ihan perseeltä. Sun on tukka solmussa niin kuin mulla nytte. No ei tää edes oo paha. Mut kun sä oot tietysti nukkunut. Sulla on 3 päivää ollut, tai sä et ole käynyt 3 päivää suihkussa ja sit sä meet ulos, sulla on tukka ihan hirveän näköinen, sit sä heität jotkut paskaset kleidit päälle. Niin totta kai se niinku, vaikka se sua tavallaan haittaa, siis sä silti tiedät sen, sä tiedostat varsin hyvin, että sä saat niinku jotain sellaisia ehkä tuomitsevia tai niinku negatiivisia katseita ja ajatuksia niinku. Ja se jotenkin, kyllä sen aina tiedostaa, vaikka ei siitä niinku ota itteensä. Ja se on vaan semmonen juttu, että kun tulee himaan, niin sit sä voit olla ihan minkä näköinen vaan ja no one fucking cares, ihan oikeesti. Sä voit vaan olla täysin oma itsesi ilman niinku, että kyllä mä niinku ite vähän niinku julkisilla paikoilla mietin, miten mä oon ja miten mä teen, mutta siis en mä nyt ihan täysin panosta siihen, että miltä mä näytän, kunhan mä oon ite iloinen ja mulla on hyvä fiilis, mutta himassa se on aina ihan raukeeta. Voit olla himas boksereissa, voit olla jossain ihan paskaisissa housuissa, jossain naurettavassa paidassa, siis on ihan sama. Ja se on mun mielestä tosi vapauttavaa kotona, kun saa olla. Ja varsinkin nyt, kun on tälleen omassa himassa päässyt mutsiluota veke, niin tää on ihan parasta. Se oli 5. kohta. 6. kohta on viimeinen, jossa kysytään, kenen haluat vastaavan kyselyyn seuraavaksi. Sami on laittanut siis 3 tähän. Mä en tiedä, ei siinä varmaan mitään rajaa, mutta mäkin voisin laittaa sen 3. Mutta mun on pakko tähän nyt vielä palata, että sä oot laittanut tähän ihan mut niinku ihan älyttömien ihmisten kanssa. Siis täällä on niinku Himts Vlogs ja Teoku Vlog. Isoja nimiä ja sit mä oon tuolla keskellä jotenkin tosi nöyrää, mulla on tosi nöyrä fiilis. Mulla on tosi, jotenkin mä olen otettu tavallaan, että sä halusit mulle laittaa ton. Kiitos tästä. 3 ihmistä, kenen voisin laittaa. Totta kai armoa isille, Mika. Tee tämä. Kerro meille itsestäsi jotain. Sitten voisin hyödyntää tätä keinoa. Mainostaa teille muutamia ihmisiä. Käykää chiigaamassa. Tyttövloggaajia ei voi olla ikinä liikaa. Joten Riia kannattaa todellakin käydä tilaamassa. Eli Beukkis91 löytyy YouTubesta. Riialla on tosi huolettomia vlogeja, se kuvailee niitä ties milloin milläkin ja selittelee siellä kaikkea sen elämästä. Ja ne on aika pitkiä, niitä on kiva silleen laittaa taustalle pyörimään ja kuuntelemaan. Alkaa vähän kyllästyttää nämä tyypilliset naamat, tai siis nämä perusnaamat, mitä näkee tosi paljon. Ja okei, vaikka ne kyllästytä, niin tommonen, niin kuin, että se on joku tyttövlogaaja, niin se on aina tosi positiivista. Joten suosittelen ehdottomasti katsomaan Peukkis91, Riia. Tämä on sinulle. Ja vielä joku 3. Kenethän mä valitsisin? Laitetaan vaikka Lumpako. Käykää katsomassa Timo Hinauskuljettaa vlog. Hän on kyllä saanut aika paljon jo tilaajia tässä. Teitä kiinnostaa, mutta jos joku ei tiedä, niin käykää katsomassa Lumpako. Lunpako. Se on Timo.
mä joskus sain Timon aloittamaan vloggauksen ja sitä sä aina kiroo mulle, että saatana kun Eetu pistit mut aloittamaan, mutta mä tiedän Timo, että sä tykkää. Joten käykää katsomassa nämä kolme naamaa ja jos joku nyt haluaa silti tähän ottaa niin kantaa tähän hommaan ja tehdä oman tällaisen videon, missä käy nää kysymykset läpi, feel free, tehkää se ja laittakaa vaikka mulle tohon video vastaukseksi, niin boostitaan niitä videoita, niin mahdollisimman moni näkee ne. Ja tää on nyt hyvä sauma niille ihmisille, jotka on harkinnut vlogauksen aloittamista, koska mut kysytään niin usein, että hei, pitäisikö mun aloittaa vlogauksen, mun on vähän vaikea sanoa, koska mä en tiedä, miten se teiltä luonnistuu. Mut jokainen saa yrittää, jokaisen kannattaa yrittää, joten nyt jos koskaan, niin laittakaa, niin pistäkää mulle, niin mä totta kai ehdottomasti katon ne. Jees. Ei mulla muuta tällä kertaa, muistakaa katsoa Sami. TLOZFAN, niin fan, sitten vlogs, joka siinä S perässä oli, joo. Jes, käykää katsomassa kaikki. Näkyy annotaatiossa. Varo!